kuultiin radiossa ilmoitus, että Jakomäen suunnilla olisi käynnissä tämmöinen automurto. Pari tekijää juossut karkuun. Sitten kun päästiin siihen lähelle kohdepaikkaan, niin siitä meidän edestä tien yli juoksi kaksi nuorta henkilöä tämmöiseen henkilöautoon. Meillä on tossa joo. Otetaan nää herrat pihalle. Siihen niin. Onko taskuis mitään teräviä? No se on ruuvari. Tää puuvarissa. Kuljettaja, sammutaan auto. Mitä sä teet ruuvarilla? Mä tein. Mä tein niistä pahakas tallin. Mitä teet nyrkkiraudalla? Se on muu. Tai se puukko oli täällä jossakin. Niin, ja vaat se keskivetokatju, sit on siitä heti siinä taskus. Se on heti täällä, mut oli just suoraan tallit, kun näin soitti. Haluatko muuttaa kertomustas? Mitä kertomusta? Hah? Mitä kertomusta? Siitä, mitä sä äsken mulle sanoit. Tuli vuokesta, kävi tässä kusella tässä metässä. Metässä kävit kusella? Joo. Täällä vaan. Niin missä te olit? Sininen Civic. Mihin olit menossa? Sut just tunnistettiin. Älä jauha paskaa. Tätä asiasta hätäkeskukseen ilmoittanut henkilö tuli kanssa tähän paikalle ja pystyi sitten nämä kaksi nuorta poikaa varmuudella tunnistamaan. No, varkauden yrityksestä oot nyt kiinni otettu, että... No, sehän on vituu kiva. Mitä tää on? Se on erektiolääke. Hyllä. Niinku Viagra, mut halvin vaihelu. Toimiiko? En tiedä, se on ainoa tabletti, mitä mulla on, ennen kuin vielä kokeillut vielä. Katsotaan, että sä jotain hauskaa aikana. Oo, tuu tonne autoon. Kai mun omaisuus huolehditaan. Huolehditaan. Mutta koskaan tiiä. Oo, ne on hyvissä käsissä nytten. Opasin lakamaan. Joo. Ne kattoo, onks siellä mitään jälkiä. Ei oo. Ei mitään vaan. Mitään vaan. Yks. Mantala. Joo. Siellä on pyyhitty ikkunoita, mutta... Joo. Me otetaan kuitenkin nää, mennään ainakin tuolla laitokselle ja mietitään. Ja ne tulee nyt sitä oheisselää kuitenkin ainakin. Niin oli ilmeisesti vaan pyyhkinyt lasia kattonut, että onko siellä mitään vietävää. Mm. Nyrkkiraudasta tulee R anyway ja... Mm. Nuoremmalle kirjoitettiin sitten sakkoa siitä puukosta ja... Asiasta ilmoitettiin sosiaaliviranomaisille ja hänet laskettiin sitten kotiinsa. Ja tämä vanhempi 19-vuotias, niin hän joutuu sitten sitä nyrkkiraudasta vastaamaan syytteisiin käräjäoikeudessa myöhemmin. Mitä luulet? Koska istutaan seuraavan kerran samassa autossa? Siihen voi mennä taas aikaa. Ei ole tuossa vuodenvaihteestakaan mitään tietoa, että... Muuta kuin että Malmille. Niin, näillä näkymin. Janin kanssa nyt todennäköisesti oli... Viimeinen partiointi yhdessä niin pitkiin aikoihin, jos välttämättä tullaan.